vuonna 2018 aloitettiin tällainen oikeastaan kaksiosainen kokeilu. Tässä ensimmäisessä osassa me testattiin erilaisia tämmöisiä sähköisiä kulkuvälineitä. Eli ideana oli se, että kaupungin työntekijöille eri yksiköihin liisataan tällaisia sähköpyöriä, sähkötavarapyörä, meillä oli skoottereita, meillä oli potkulautoja, meillä oli jopa katettu sähköskootteri ja henkilökunta sai mennä niillä laitteilla sitten työpäivän aikana työmatkoihin, he sai käyttää niitä ja sitten he sai myös ottaa ne kotiin, eli saatiin tosi arvokasta tietoa siitä, että miten nämä erilaiset sähköiset kulkuvälineet, miten niitä voi henkilökunta hyödyttää. Kävi selväksi, että ihan tämmöiset perussähköpyörät oli kaikkeista suosituimpia. Ja nyt sitten tämän vuoden 2020 alussa helmikuussa me käynnistyi tämä kokeilun toinen osa, eli liisattiin tällainen täyssähköinen yhteiskäyttöauto, joka on tuolla Kupittaalla sijoitettuna, ja sitäkin henkilökunta saa sitten käyttää työpäivän aikana toki veloituksetta ihan näihin työmatkoihinsa. Ja sitten siinä on semmoinen hienous siinä autossa vielä ja tässä sopimuksessa, että sitä voi käyttää sitten kaikki muutkin kaupunkilaiset iltaisin ja viikonloppuisin. Halutaan kokeilla rohkeasti tämmöisiä erilaisia uusia kulkumenetelmiä, millä voitaisiin korvata ihan näitä perinteisiä autoja, mitä kaupungissakin käytetään paljon. Semmoisena isompana tavoitteena niin on tämä Turun tietysti tämä hiilineutraalisuus 2029 mennessä, niin tämähän oli niin kuin tärkeä askel myöskin siihen, että meidän täytyy löytää tällaisia uusia keinoja siihen, että miten me esimerkiksi tätä omaa autokantaa vähennetään. Ketterät kokeilut on tosi tärkeitä siinä, että me pystytään tekemään niitä päätöksiä sitten niin kuin nojaamaan johonkin oikeaan kokemukseen.